YBT Oy on pohjoisen Suomen nykyaikaisin betonielementtivalmistaja. YBT:n tuotantotehtaat sijaitsevat Ylitorniolla, Raahessa ja Kuhmossa. Lisäksi YBT on osakkaana Rajaville Oy:ssä, jonka tuotantotehtaat sijaitsevat Oulussa ja Haukiputaalla. Yrityksen tuotteita viedään kotimaan lisäksi myös Ruotsin ja Norjan rakennuskohteisiin. Toimitamme betonivalmisosan rakenteet suunnittelusta asennukseen. YBT:n toiminta perustuu tarkkaan harkittuun laatupolitiikkaan. Asiakastyytyväisyys on jatkuvasti kehittyvän toimintamme perusta, jonka takaa tehokas tuotantoprosessi, toimiva laatujärjestelmä ja laadukkaat tuotteet. Koulutetulla ja ammattitaitoisella henkilöstöllämme on elementin valmistaja ja asennustöiden ammattipassit. Laadukkaan toimintamme runkona on työturvallisuus. Betonielementtien pinnat voidaan valmistaa muun muassa tasaisella, harjatulla, tiili-, klinkkeri- tai eri syvyisillä pesubetonipinnoilla. Lisää yksilöllisyyttä saadaan käyttämällä erilaisia rouheita, väribetoneita tai maalausta pinnan valmistuksessa. Toimitusvarmuus ja aikataulussa pysyminen ovat meille kunnia-asioita. Erikoiskuljetuskalustomme vaihtolavoilla mahdollistaa suuretkin toimitukset varmasti ajallaan. Toimitusvarmuuden varmistamiseksi käytössämme on seinäelementtien kuljetukseen ja varastointiin suunniteltu lavajärjestelmä. Elementtikuormat toimitetaan työmaalle ennakkoon, jolla varmistamme asennustöiden sujumisen keskeytyksittä. Lisäksi käytämme toimintaamme hyväksyttyjen hyvien yhteistyökumppaneiden palveluita muun muassa kuljetuspalveluissa. Palveluksessamme ovat tutkinnon suorittaneet elementtiasentajat ja oma autonostori. Referenssikohteemme puhuvat toimitustemme puolesta. Omakotitalojen osalta Alppihidun maailmanmestarin Kalle Palanderin Kultaranta on yksi YBT:n historian näyttävimmistä kohteista. YBT toimitti luksustalon kaikki elementit suunnittelusta asennukseen. Palanderin valkobetonipintainen Kultaranta koostuu kaksikerroksisesta päärakennuksesta, rantasaunasta ja autotallista. Kohteessa on seinäneliöitä yli 1000. Suurimmat elementit ovat yli 25 tonnin painoisia. YBT vastasi myös asennuksista ja valmisbetonitoimituksesta. YBT, parasta betonista. Luotettava yhteistyökumppani jo vuodesta 1958.